Tämä video on osoitettu Armakselle. Armasta emme saaneet koskaan tavata, sillä hän kuoli mökkiensä jo yli 30 vuotta sitten. Tämä tarina kertoo Armaksen lisäksi viinapirusta. Armas Järvinen oli pienen paikkakunnan persona, jonka viinankiro voitti. Armaksen vakiopaikassa, järvenrannalla, elämänriemu oli usein iloliemien ansiosta ylimmillään. Vieresten tonttien asukkaiden kärsivällisyys oli monta kertaa koetuksella, kunnes eräs maanomistaja käski Armasta joukkioineen rakentamaan majapaikan viereiseen saareen. Tuo saari oli pienen pieni ja sinne mahtui vain vaivoin pieni mökki ulkohusseineen. Siitä muodostui Armaksen koti hänen loppuelämäkseen. Armaksen tarina on tyypillinen suomalaisen alkoholistin tarina. Alkuun Armaksen juominen oli satunnaista. Kun määrät nousivat, alkoholin sietokykykin kasvoi. Juominen täytti nopeasti viikonloput ja lopulta viikot. Thank you.
Mitä pidemmälle juominen meni, sitä enemmän Armaksen persoonallisuus muuttui. Kaveripiiri vaihtui alkoholistikavereihin ja parisuhde loppui. Aikaa jäi enemmän juomiseen ja kärsivällisimmäkin työnantajan sietokyky koitti maksimin. Työttömyyden jälkeen ei ollut muuta kuin aikaa. Alkoholismi on krooninen sairaus, joka hoitamattomana johtaa kuolemaan. Suomessa elää yhä illuusio siitä, että alkoholisti voi vähentää juomista. Esimerkiksi A-klinikkasäätiö antaa vähentämisen vaihtoehdoksi, mutta yhtään alkoholistia et löydä, joka olisi siihen pystynyt. Suomessa on noin 400 000 päihderiippuvaista, joista 250 000 lähtee töihin joka viikko. Usein vain pieni lähipiiri tietää totuuden juomisesta. Ulospäin elämä voi näyttää hyvältä,